Masterclass-tapahtumaan. Uskokaa tai jälkeen, niin tämä on siis meidän henkilökunnan pikkujoulut. Kuulostaa ihan sairaan tyhmältä, mutta se pitää paikkansa. Pikkujoulut on nyt sen takia, että ravintolalla ei koskaan varsinaisen pikkujoulukaudella ehdi juhlimaan niitä, niin sen takia yleensä tammi-helmikuussa. Mä en tiedä, miksi täällä ei ole järjestetty pikkujoulua vielä. Mä aloitin tässä firmassa tuossa pari kuukautta sitten, niin minä järjestän nyt ainoaksi työkseni meidän firman pikkujoulut. Ymmärrätte, että mä en ole kovin pidetty työntekijä tässä yrityksessä, koska meidän pikkujoulut on tämmöisiä. Kuunnellaan pääasiassa minua puhumassa täällä. Me lähdetään tästä juomaan kyllä kaljaa, mutta ensin tämmönen muutaman tunnin informatiivinen osuus. Järkevää ravintolaruokaa on päivän teema sen takia, että kuuluuko muuten sinne taakse? Kuuluu, kiva. Ja puhujat muuten muistakaa kaljottaa aika kovaa, koska paljon on ihmisiä. Järkevää ravintolaruokaa on tänään teema sen takia, että koska ammattikeittiöissä niin on pakko tehdä järkevää ruokaa, ja mä puhun nyt järkevää niin kuin ekonomisesti järkevää. Tää on ihan siis sysipaska-bisnes kaiken kaikkiaan. Ravintola-alalla tosi ohuilla marginaaleilla useat eivät saavuta niitä koskaan. Ja sen takia, että jos meille sanotaan, niin kuin ruoantuotannon ammattilaisille sanotaan, että teidän pitää nyt siirtyä vaikka luomuun tai että teidän pitää ajatella nyt sertifioituja kaloja, niin ei meitä kiinnosta, koska me tehdään valmiiksi jo tappioon, me alta tehdä jotka pystyis laajentamaan sitä meidän käsitystä järkevästä ravintolaruoasta sen ekonomian ulkopuolelle, että se olisi myös ekologisesti järkevää. Ja toivottavasti tänään, tai aivan varmasti tänään semmoinen mieliala saavutetaan. Ensimmäisenä, mä käyn nopeasti puhujat läpi, ja ensimmäisen meillä aloittaa Samuli Karjula. Samuli on mun tosi hyvä ystävä, sieltä näette Samulin. Hyvä ystävä, me ollaan tehty yhdessä paljon projekteja, ja siitä tämä koko ajatus lähti, että mä ajattelin, että mä pyydän vaan Samulin puhumaan vaan meidän henkilökunnalle. Mutta sitten kun ajateltiin, että laajennetaan tätä vähän isommaksi, niin sitten sen takia te kaikki nyt olette täällä, että avataan meidän pikkujoulut myös muille. Samuli on omien sanojensa mukaan, vai en tiedä mistä lainaus on, mutta ruokakulttuurin perussuomalainen, mikä mun mielestä kuvaa Samulia aika hyvin, koska Samuli ei ole niinku tyypillinen kaupunkilaishipsteri, joka operoi niinku ruokarintaman etufrontissa, vaan entinen ammattisotilas jostain helvetin kuusesta. Missä sä oot kotosi? Pattijoelta. Mutta mä luulen, että Samuli on vaikuttanut suomalaisten syömiseen viime vuosina enemmän ehkä kuin kukaan meistä. Samuli on tehnyt Satokausi-kalenteri-nimisen tuotteen, joka roikkuu myös sinne keittiön seinällä, sinne perustissikalenterin vieressä. En kerro kumpaa käytetään enemmän. Nyt esimerkiksi 2015 S-ryhmä kertoo uusia lukuja. Samuli tekee myös S-ryhmää ja kaikkien muidenkin kanssa yhteistyötä edistääkseen Satokausi-tuntevuutta. Niin 12 miljoonaa kiloa oli lisääntynyt kasvisten myynti 2015, ja nehän on siitä noussut jo huimasti. 20 miljoonaa taitaa olla tavoitteena tälle vuodelle kasvua. Että tämmöisiä lukuja. Sillä vaikutetaan suomalaiseen ruokakulttuuriin ja suomalaiseen hyvinvointiin aika paljon enemmän kuin vaikka meidän tällä pikku ravintolapuuhastelulla. Sitten seuraavaksi Johanna Kohvakka. Ehkä tuttu teille sieltä näette Johannan. Johanna on nainen From Waste to Taste, hävikkiruoka. Ootas nyt, kun täytyy miettiä, mä sanoin eilen roskaruoka vahingossa. Hävikkiruoka ravintolan takana. Johanna on siis alun perin konsultti, tai perusti konsulttifirman, jonka tarkoituksena oli auttaa esimerkiksi vaikka minunlaisiani operaattoreita toimimaan ekologisemmin, mutta sitten nopeasti Johanna ymmärsi, että tässähän voisi tehdä itse, ryhtyä ihan samaan toimeen siinä konsultoinnin sivussa. Ja nyt Suomen ensimmäinen hävikkiruokaravintola aukeaa nyt tänä kesänä, eikö näin ole, niin tuonne Lapinlahden sairaala-alueelle. Sitten meillä on Matti Ovaska. Matti löytyy sieltä myös. Matti on intohimoinen kalamies, biologi ja WWF:n suojeluasiantuntija, vastaa nimenomaan kala-äyriäisosastosta siellä. Mä oon haastatellut Mattia kerran Yle Puheelle, ja ihan niin jäätävä tyyppi, koska se voi kysyä ihan mitä tahansa ja se tietää kaiken. Tai sitten se valehtelee tosi sujuvasti. Ja ihan mistä tahansa kysyttiin, niin kaikkien tuli vastaus kuin apteekin hyllyltä. Ja tänään puhutaan vähän, tai Matti puhuu siitä, että mitä kaloja ammattikeittiöiden kannattaisi tarjota ja mitä ehkä ei. Sitten Annika Witting, toivottavasti mä oon kirjoittanut Annika sun nimen täällä oikein, mä aloin just miettiä, mutta kyllä se näyttää aika... Joo, kyllä. Annika on ravitsemusasiantuntija Urtegram-nimiseltä yritykseltä, joka on siis yli 40 vuotta vanha tämmönen pioneeriyritys, joka maahan tuo luomutuotteita. Ja
Annika kertoo meille luomusta, mitä se luomu on, vähän oikoo niitä aika yleisiä väärinkäsityksiä, mitä siinä on tosi paljon liittyen hintaan, tuotantoon, siihen mihin luomu vaikuttaa. Sitten Jan Liesaho, puutarhuri, löytyy myöskin sieltä laita vasemmalta, eli Stadin puutarhuri nimikkeellä operoiva tuolla Herttoniemen kartanon mailla ajelee traktoria, eli todellista kaupunkiviljelyä aika ammattimaisessa mittakaavassa. Ja Jan kertoo meille vähän, minkälaista se on viljellä maata kaupungissa, ja sitten toisaalta myös aika uniikista suhteestaan ravintolaan, eli hänellä on suoramyyntisopimus. Yksi ravintola ostaa käytännössä kaiken, mitä pelloista irtoaa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, Markus Vinnari. Mä löysin, sieltä löytyy Markus. Markus tuli mulle tutuksi Facebookin uutisfiidistä. Yksi aamu mä heräsin ja joku 400 mun ystävää oli jakanut Helsingin Sanomien haastattelu, jossa haastateltiin Markus Vinnaria Tampereen kauppahallissa, kun te taisitte olla silloin. Ja se oli kyllä, se oli niin kuin henkeä salpaava se haastattelu. Markus on ihan huikea tyyppi ja mä tänään sanoin, että kun Markus saapui, että hauskaa, että pääsit paikalle. Markus sanoi, että no katsotaan nyt, että aina se ei ole ollut hauskaa. Markus on puhunut hyvin monenlaisissa tilaisuuksissa, mutta katsotaan. Hyvä. Hei, nauttikaa päivästä. Niin, mä oon siis Antti Tuomola. Mä oon Sinne Ravintolalla tai Nordic Ravintolat Oy on tää osakeyhtiö täällä taustalla ravintolatoimenjohtaja, eli teen vähän kaikkea muuta kuin niinku oikeita töitä. Tässä on mun yhteystiedot, tulkaa tapaamaan mua tämän tilaisuuden jälkeen, ennen kuin me lähdetään juomaan kaljaa henkilökunnan kanssa. Jos ja kun mielellään jaatte tietoa eteenpäin, niin sinne masterclass hashtagia saa käyttää. Tämä on siis ensimmäinen osa sarjasta, jota tulemme jatkamaan. Mä mielellään myös kuulen, jos teillä on ajatuksia, että mitä aiheita voitaisiin käsitellä sinne masterclass-tilaisuuksissa jatkossa. Koska meillä on sunnuntaisia maanantaisia ravintola kiinni, niin tämä on meidän vapaata leikkikenttää, niin me voidaan tehdä näitä huumoriprojekteja. Hei, kiitos kun jaksoitte kuunnella mua. Lähdetään Samuli Karjulalla liikkeelle. Jeepulis. Haluatko jatkaa? Se voit ottaa tänne. Okay. Kiitos. Kiitos. Oota, mä otan vielä tuolta nopeasti tuohon. Hyvää päivää kaikille ja otetaan alkuun tämmönen huumoriläjäys ennen kuin nämä oikeat asiantuntijat pääsee liikenteeseen. Ja aloitetaan näistä mun havainnoista, mitä on tässä viimeisen 4 vuoden aikana huomannut. Ja entisessä ammatissa opin, että kaikki tylsät PowerPoint-esitykset alkaa aina organisaatiokaavion esittelyllä ja tuossa on meidän organisaatiokaavio. Ja lyhyesti satokasvikalenteri, niin aluksi tein sen oman käyttöön 2011 kiinnostuin, että miten syödään enemmän kasviksia. Ja oli semmoinen perussuomalainen lähestymistapa, että maanantaina kurkku, tiistaina tomaatti, keskiviikkona keräkaalia, perjantaina paprika ja sitten se pyörii ympäri ja se kasvisten kulutus. Mietin, että tää on aika tylsää hommaa, käy kalliiksi ja sitten ne kasvikset oli semmoinen pakollinen paha vielä. Jossain erillisissä kulussa, mitkä piti syödä ennen kuin pääsee syömään sitä oikeaa ruokaa. Ja mä lähdin sitten opettelemaan sitä kasvisten käyttöä laajemmin ja huomasin ne sesongit siinä ja hinnat, että ostin heinäkuussa granaattiomena maksoi 16,90 kilo, joulukuussa 3 € kilo ja maistui paljon paremmalle. Ja sitten mä mietin, että mistä se johtuu. Ja huomasin, että ne sesongit ratkaisee sen, että miltä se maistuu, mitä se maksaa. Ja nyt ollaan tietenkin laajennettu vähän tätä toimintaa kaikkeen tämmöisen sesonkiruokailun edistämiseen, että tehdään ruokakauppojen kanssa yhteistyötä ja muuta, että mitkä ei edes tue sitä kalenterimyyntiä, vaan kaikki, miten tätä ruokakulttuuria voi muuttaa, niin kiinnostaa. Ja 2016 vuoden seinäkalenteria myytiin yli 15 000 kappaletta ja S-ryhmän kanssa aloitettu yhteistyö, niin siellä kasvisten myynti lisääntyi 12 miljoonaa kiloa ja tänä vuonna, jos ei tosta kasva yli 15 miljoonaa kiloa, niin sitten irtisanoudun tästä tehtävästä. Koen epäonnistuneen.
Ja lyhyesti mitä sieltä kalenterista löytyy tällä hetkellä, niin siellä on yli 150 kasvista, niiden sesonkitiedot alkuperämaittain, säilytyslämpötilat ja sitten tietenkin vähän käyttövinkkejä, tunnistuskuvat, jos ei nyt ihan ulkomuistista muista miltä Feijoa näyttää, niin sieltä voi katsoa sieltä kalenterista. Ja syksyllä tulee, tai elokuussa uusi kalenteri, siinä tulee 167 kasvista plus sitten Ossin tekemät villiyrtit sinne ja sitten tulee vähän ravitsemustietoa enemmän. Kaikki ravintoarvot, FODMAP-ruokavalioon soveltuvat tiedot ja muut, että laajennetaan sinne terveyspuolelle. Ja toinen homma, mistä varmaan sitten tuo Matti puhui enemmän, niin lisättiin siihen tämän vuoden kalenteriin nuo kalat. Niissäkin on kuluttajilla aika paljon opeteltavaa ja siinäkin huomasi sen, että made maksaa helmikuussa alle 10 € kilo ja jos kesällä saa niin 50 € kilo, niin sillä pystyy säästämään aika paljon, kun tietää ne kalojen sesongit. Plus, että niitä löytyy sieltä kaupasta. Ja saatiin nyt päivitettyä viime viikolla mobiilisovellus, siellä löytyy jo kaikki nämä uudet tiedot ja löytyy iPhoneille ja Androidille se appi. Ja sosiaalisessa mediassa ollaan tehty paljon, sieltä se munkin tää ammattitaito tulee, että ollaan siellä käyty sitä keskustelua ja tiedetään mitä kuluttajia kiinnostaa. Ja tällä hetkellä aika paljon tykkäjää Facebookissa ja Twitterissä ja Instagramissa ja verkkosivuilla jaetaan sitä sesonkitietoutta ja sielläkin näitä kävijöitä riittää. Mutta nyt mikä se iso ongelma on väestötasolla meillä Suomessa, niin kaikki tietää sen ravitsemussuositusten mukainen määrä 0,5 kiloa päivässä. Se tekee vuodessa 183,5 kiloa per henkilö. Ja nyt todellisuus riippuu, käytetäänkö ravintotaseetta vai kyselytutkimuksia vai mitä, mutta se vaihtelee siinä 20–140 kilon välissä, mitä yksittäinen suomalainen syö kasviksia. Ja ravintolan tai kaupan näkökulmasta, niin jos me lähdettäisiin nostamaan se kasvisten kulutus ravitsemussuositusten tasolle, niin siellä on tämmöinen 112 miljoonaa kiloa, mitä voisi myyä enemmän kasviksia. Että siellä on aika iso markkina hyödyntämättä ja nyt kaupat yrittää tällä hetkellä kuroa sitä kiinni aika kovaa vauhtia. Toinen ongelma on tämä, mitä itsekin alussa huomasin. Eli niitä ei markkinoida millään tavalla. Ja nyt se nähtiin ruokakaupassa, kun ne vaihtoi sitä esillepanolle ja laittoi ne julisteet, niin ne ihmiset alkoi ostaa niitä. Eli se markkinointi on aika merkittävässä roolissa. Sitten muita ongelmia, liikaa hävikkiä tällä hetkellä. Jos 100 vuotta sitten olisi sanottu jollekin suomalaiselle, että 100 vuoden päästä teillä on niin paljon ruokaa, että laitatte 400 miljoonaa kiloa vuodessa sitä kaatopolttoa. Se miten on tuohon hävikkiin
raaka-ainetta. Saattaa olla kurkku ja tomaatti vierekkäin kaupassa ja se tomaatin etyleeni pilaa sen kurkun nopeasti ja sitten heitellään roskia tuon tuoretta tilalle. Et ei tiedetä, että miten niitä käsitellään niitä kasviksia. Tuolla netissä kun ollaan viestitty aiheesta, niin mä oon huomannut 10 tämmöistä kärkeä, mitkä niitä ihmisiä kiinnostaa. Me ollaan tiivistetty ne 10 syytä suosia sesonkia. Kaikki ei koske ravintoloita, kaikki ei kiinnosta teitäkään kaikkia, vaan sieltä löytyy sitten jokaiselle niin sanotusti joku kärki, mikä ehkä auttaisi lisäämään sitä sesonkikasvisten kulutusta. Ja me ollaan itse määritelty tietenkin sillä tavalla, että kivijalan pohjana toimii kotimaiset kasvikset ja hymällä omalla tunnolla voi syödä niitä kasviksia, mitä Suomessa ei voi tuottaa. Esimerkiksi espanjalaisen appelsiinin hiilijalanjälki on 10 kertaa pienempi kuin kotimaisella kasvihuonetomaatilla, jolloin se on ihan järkevää sitten ehkä syödä niitä appelsiineja talvella. Ja vastaavasti on joku brokkoliini tai muu tuote, mitä Suomessa ei vielä löydy tuotantoon sille, niin voidaan syödä tuontikasviksena ja ehkä sitten kotimaiset viljelijät uskaltaa ottaa niitä omiin valikoimiin, kun sillä on luotu se kysyntä ensin. Me aloitettiin sillä ekologisuuskärjellä, mutta se oli aika ohut se segmentti, ketä se aihe kiinnosti. Ja yleensä jos lähdettiin puhumaan niin ruoantuotannon hiilijalanjäljestä ja vaikutuksista, niin ne tyypit, ketkä on kiinnostunut siitä, tietää jo sen kaiken tiedon, mitä sä voit sille kertoa. Ja sitten me huomattiin, että se edullisuus on se, mikä kiinnostaa oikeasti ihmisiä. Eli jos ostaa näitä satokauden tuotteita, niin on aina edullisimmillaan ja niitä kuljetuskustannusten ja kasvatuskustannusten takia niiden hintaa alempi. Että jos se kasvihuonekurkku käyttää sen 4 omakotitalon verran sähköä päivässä, niin tähän me kuluttajat maksetaan se sähkön hinta siinä lopputuotteessa. Toinen on tämä ekologisuus, mitä jo vähän sivuttiin, mutta se on varmaan tähän vastuullisuusteemaan liittyen niin yksi semmoinen näkökulma, mitä kannattaa miettiä. Ja lisäksi sitten kun me saadaan ne kasvikset tuorena pöytään, niin niiden varastointiin ei ole käytetty ylimääräistä energiaa ja ne maistuukin sitten paremmalle. Ja tämä on se, mihin ravintolassa kiinnittäisin huomiota, on se maku. Nyt jos käyt jossain eliittiravintolassa ja siellä on marskinkuha uusilla perunalla joulukuussa, niin se on aika hirveän makuinen se annos, vaikka se on siellä ympäri vuoden tai sulla on se perulainen parsa siellä helmikuussa väkisin listalla, niin se vaan maistuu pahalle, ei siitä pysty taikomaan. Niin miten se sanotaan, että paskasta saa korvapuustin näköisen, mutta ei makuusta. Sitten tuoreus. Tämä menee siihen makuun, mutta se, että saadaan mahdollisimman läheltä, mahdollisimman tuoreita, hyviä raaka-aineita. Ja tämä pitäisi olla ravintolassa mun mielestä se ykköskärki. Jos kaupat parantaa tässä toimintaa, niin on riskinä se, että kaupasta saa parempia raaka-aineita, mitä vaikka torilta. Näin on käynyt jo jossain tapauksissa. Tai sä voit kuluttajana tehdä parempaa ruokaa kotona, mitä ravintolassa. Ja sekin ei ole onneksi Helsingissä haaste, mutta juttelin tamperelaisen ruokavaikuttajan kanssa. Ja hän sanoi, että 4 vuotta sitten Tampereella oli semmoinen tilanne, että kuluttajat osasivat tehdä parempaa ruokaa, vaati parempaa, mitä ravintola pystyi tarjoamaan. Ja ne teki kovasti töitä siellä pari vuotta ja sai sen kulttuurin taas kasvuun ja nousuun ja ongelma poistui, mutta siellä meinasi käydä sillä tavalla, että kuluttajat meni niin kuin ammattilaista ohi. Sitten 5. monipuolisuus. Nyt jos mietitään, että suositaan tätä sesonkeja, unohdetaan se viikkotason sykli, että me vaihdetaan viikoittain joka päivä kasvista, vaan otetaan jokaiselle kuulle vaikka 10 eri kasvista, mitä käytetään sen kuukauden aikana, niin vuoden aikana syödään jo 120 eri kasvista. Ja tätä kautta tulee väkisin vaihtelua siihen ruokavalioon. Lisäaineettomuus on aika pieni ongelma, mutta joitain ihmisiä sekin kiinnostaa. Ja jos mietitään vaikka raakana myytäviä kreippejä tai muita, niin niitä saattaa vahata, että ne kiiltää ja näyttää paremmalta ja ihmiset valitsee niitä. Vastaavasti niitä saattaa kypsyttää jossain keskuskypsyttämässä Hollannissa. Ja jos me otetaan joku latva-artisokka Välimeren alueelta, siirretään se Etelä-Amerikkaan, aletaan viljellä siellä. Siellä on erilainen tuholaiskanta, kaikki sairaudet ja muut, ja joudutaan käyttämään enemmän torjunta-aineita, jotta me saadaan se menestymään siellä eri kasvuympäristössä, mihin se kasvi on oikeasti alun perin kehittynyt. 7. kohta laajempi tarjonta tuli jo siihen monipuolisuuden kautta, mutta niin tämä näkyy jo ensi syksynä, tulee näkyy ruokakaupoissa.
viime syksynä oli ensimmäistä kertaa Suomessa talvikurpitsoja kotimaisena ruokakaupassa. Ja niitä pystyy viljellä, tai niitä on olemassa 400 eri lajiketta. Ja siinä on aika iso potentiaali lähteä kasvattaa sitä. Ja nyt tiedän, että tulevana syksynä on jo monta sopimusviljelijää, ketkä tekee pelkästään talvikurpitsoja syksyä varten. Ja niitä tulee isosti kauppoihin. Vastaavasti tulee latva-artisokkaa kotimaisena, fenkolia. Ja tätä kautta me saadaan sitten myös kotimainen tuotanto laajentamaan niitä omaa tarjontaansa. Sitten tietenkin tämä hävikki, jos suosittaa sesonkia, niin se pienenee automaattisesti, valikoima supistuu. Ja nyt jos mietitään sitä perulaista parsaa siellä ruokakaupassa, meillä on yksittäinen tyyppi, joka lukee blogista, kun parsaresepti helmikuussa menee kauppaan, ei löydy, vähän itkee siinä, kauppias hoitaa homma, tilaa perustaisen parsan lentokoneella tänne, pieni sisäostoerä on 3 kiloa, se ottaa sen yhden nipun siitä, kilohinta 27,90, maistuu pahalle, menee tyytyväisenä kotiin ja se kauppias heittää sen 2,5 kiloa roskiin ja ottaa monta 100 € tappioon. Ja me pidetään sitä hyvänä palveluna. Sitten taas tämmönen vähän marginaalijuttu, mutta niin allergiat ja yliherkkyydet, niitä pystytään välttymään, ei syödä samoja raaka-aineita koko ajan, vaan laajennetaan sitä oman makumaailmaa. Ja sesonkin ajattelu monipuolistaa ruokavaliota tästäkin näkökulmasta. Ja viimeisenä, mitä itsellekin on käynyt, niin siitä perus kalapulkko-mäkkiruokavaliosta niin siirtynyt sitten vähän erilaisiin sakuskoihin. Se arvostus sitä ruokaa kohtaan kasvaa koko ajan, mitä enemmän sitä tietää, kasvaa arvostus niitä ammattilaisia kohtaan, ketkä sillä alalla toimii. Ja tätä kautta niin rakennamme parempaa ruokakulttuuria Suomessa. Paljon on mennyt aikaa. En mä kelluta näitä. Katsotaan vielä nopeasti, niin Finravinto 2012 tutkimus, sieltä keskeisimmät puutteet suomalaisten ravitsemuksessa, niin liian vähän vihannisten, juuresten, hedelmien ja marjojen käyttöä, vain alle 10% suomalaisista syö vähintään sen 5 annosta päivässä. Toinen liian vähäinen kalan käyttö, vain joka 3. syö kalaa 2 viikossa, mitä sillä käsketään. Ja sitten tulee näitä, syödään liikaa tyydytettyä rasvaa, liikaa sokeria ja sitten vielä liikaa suolaa, mikä ei mahtunut tähän slaidiin, mutta se on yksi keskeinen ongelma. Ja nämähän kaikki ongelmat ratkeaa sillä, että lisätään kasvisten osuutta ruokavaliossa. Ei tarvi mausteita, rasvat vähenee, lihan käyttö vähenee, muut. Lisätään kasvisten osuutta. Sitten vähän tästä ruokakulttuurista, sitä on tullut käsitteenä pohdittua viimeiset vuodet ja katsoi semmoisen TEDx-seminaarin, missä huippukokki huusi lavalla, että Suomessa ei ole ruokakulttuuria. Sitten mä mietin, että ei se nyt näin voi olla, että kyllä mäkin syön Suomessa ja menin internettiin ja googlasin, että mikä on suomalaisen ruokakulttuurin määritelmä. Ja siellä oli sitten professori Johanna Mäkelä kertonut, että suomalainen ruokakulttuuri on sitä, mitä ja miten Suomessa syödään. Ja jos mä laitan yksiössä mikropizzan mikroja ja syön sen, niin se on suomalaista ruokakulttuuria. Se ei ole välttämättä se Välimeren alueen ruokakulttuuri, niin me helposti rinnastetaan se, mutta Suomessakin on ruokakulttuuria. Ja tässä näen, että ravintoloilla on erittäin tärkeä rooli sen kehittämisessä. Sitten jos mietitään, että mikä on hyvä ruokakulttuuri, niin se on paljon vaikeampi kysymys ja siihen ei löytynyt vastausta netistä. Ja keksin sitten itse semmoisen, että otin tämän yksilön toimintakyvyn, mikä jaetaan 4 osa-alueeseen. Siellä on fyysinen, psyykkinen, eettinen ja sosiaalinen ja siirsin sen ruokakulttuurikäsitteen alle ja määrittelin sen sillä tavalla, että jos 3 näistä 4 kohdasta täyttyy, niin voidaan sanoa, että tämä oli hyvä ruoka. Eli riittää, että vaikka fyysinen puoli, niin siinä on ravitsemuksellisesti tai ravintoarvokkoillaan, sitten eettisesti tai vastuullisesti tuotettu ravinto ja sitten sosiaalinen puoli syödään vaikka yhdessä perheen kanssa, niin se on hyvä ateriamääritelmä. Ja vastaavasti ravintolassa saavat ottaa sen jäätelön. Se ei ehkä fyysinen puoli ei siinä täyty, mutta jos se on vastuullisesti tuotettu, syödään hyvässä seurassa, ei aavita sulle psyykkisiä ongelmia, pahoinvointia, katumusta, niin se on hyvä ateria siinä tilanteessa. Ja ravintola-alalle vielä muutama viesti, niin kuluttajat tulee kova vauhtia ohi tai ainakin pyrkii sinne ja sitten ravintoloiden pitäisi nostaa sitä omaa tasoa. Ja tässä niin
tämmönen retisi perus sisäfile, että jos me otetaan 40 kokkia, annetaan niille sisäfile, saadaan 40 aika samanlaista annosta. Otetaan 40 kokkia, annetaan niille retisi, niin saadaan 40 erilaista, erinäköistä, eri makuista annosta. Eli sitä kautta pääsee tekemään uusia juttuja, kehittämään sitä omaa hommaa, koska se pihvin paistaminen on aina pihvin paistamista. Ja kuinka monta päärynälajiketta on maailmassa, tietääkö joku? Vitusti. 7000. Montako te olette maistanut? Miksi ravintolat ei lähde nostaa niitä eri lajikkeita? Täällä tunnistetaan eri viinilajikkeita ja mietitään kumpi on parempaa, Pepsi vai kokis, mutta ei tietä päärynälajikkeita. Suomessa kaikki kasvikset käsitellään päärynä, meloni on meloni, kurpitsa, vaikka kaikista löytyy vaikka mitä. Pelkästään kotimaisia omenalajikkeita on tälläkin hetkellä 32 kappaletta, mitä saa kaupoista. Miksei kukaan lähde niistä kehittämään, että meiltä löytyy Suomen parhaat kotimaiset omenat ja niistä tehdyt ruoka-annot. Sitten vielä tää sesongit viestinnässä, niin parsaviikot on ravintola-alalla semmonen, minkä kaikki jo tietää. Miksei voi olla retisiviikko, mansikkaviikko, kurpitsaviikko, juuresviikko. Ja sitä kautta lähteä vaihtaa sitä ruokalistaa, pääsee viestimään aina ajankohtaisesta aiheesta. Ei tarvitse mitään Hesburgerin varesaterioita tuolla näillä pussipäkillä. Ei se liity mitenkään siihen ruokaan mun mielestä. Ja nyt jos lähtee se raaka-aine eellä tekemään sitä juttua, niin aina on jotain kerrottavaa siitä aiheesta. Sitten loppuun otin tämmösen mielessäni viestinnän teorian kaavio, mikä näkyy huonosti, mutta siinä ideana on se, että kaikki tieto, mikä internetissä on, niin on 1% tuottama. Ja niistä 9% muokkaa sitä viestiä, välittää eteenpäin ja loput 90% on passiivisia kuluttajia. Ja tossakin mä laitoin sen ruokakulttuurikehikon sen taakse ja huomasin, että näin se menee Suomessakin, että siellä on 1% kaupat ehkä, ravintolat, mitkä puhuu siitä, sitten on meitä tyyppejä, ketkä yrittää muokata sitä viestiä ja sitten 90% on niitä, ketkä ei kiinnosta ja ostaa sitä, mitä myyä ja syö sitä, mitä tarjotaan. Ja nyt me yritetään kasvattaa satokausikalenterilla tätä vihreiden pallukoiden joukkoa, ketkä osallistus enemmän siihen. Ja toivoisin, että kaikki ruoka-alalla toimivat ravintolat muut olisi sen verran kunnianhimoisia, että pyrkisi tuonne 1%, ketkä määrittää sitä, miten Suomessa syödään. Ja loppuun tämmönen havainnekuva, siinä on joka kuulle kerätty 4 eri sesonkikasvista ja pelkästään jos ton mukaan lähtee tekemään, niin aika monen suomalaisen ruokavalion monipuolistuu. Että ne on aika yksinkertaisia juttuja loppupeleissä. Kiitoksia. Kiitos Samuli. Hei, olisiko mitään kysymyksiä? Saa esittää Samulle nyt tai sitten myöhemmin. Tai sitten siellä internetin ihmemaailmassa otamme myös kysymyksiä sinne live-feediin, niin kaikki ovat tyytyväisiä. Muistakaa, että Samuli saa kiinni kaikkialta. Samuli on neuroottinen sosiaalisen median käyttäjä. Helposti saa kiinni sieltä. Sitten, eiköhän se ole Johannan aika astua lauteille. Se olisi mun esitys. Joo, se on mulla täällä. Nuoli vapaa, mitä tahansa. Kiitos. Veistettelistin tarina alkoi noin vuosi sitten. Mä olin huhtikuussa vaalin aika järjestänyt sellaista hävikkiruokatapahtuman Närikkätorille, jossa annettiin ruokaa. Mä kiertelin kauppoja ja kyselin kauppiailta hävikkiin joutuvaa ruokaa. Ja yksi kauppias mut takaisin mulle sitten, että teidän pitäisi organisoitua vähän paremmin, että juuri heitin pari lavallista ruokaa roskiin. Tämä yllätti mut ihan täysin, koska mä olin ajatellut aiemmin, että Suomessa hyvinvointivaltiona nämä asiat olisi järjestetty jollakin tavalla, ettei ihan käyttökelpoista hyvää ruokaa heitettäisi roskiin. Ja
siinä tapahtumassa, mikä me järjestettiin, meillä oli ammattikokki siinä ja se ruoka oli tosi hyvää. Eli siitä tämä idea sai alkunsa. Mä lähdin miettimään, että tämä olisi hyvä keino myös työllistää ihmisiä. On ruokaa, joka tällä hetkellä heitetään hukkaan, koska ei ole ketään kukaan keräisi sen. Eli tällä tavalla voitaisiin helposti työllistää paljon ihmisiä, esimerkiksi vaikka maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, joilla ei ole välttämättä koulutusta tai kielitaitoa, on vaikea löytää töitä. Mä lähdin perehtymään enemmän tähän hävikkiasiaan tuolla hetkellä ja sain selville muun muassa sen, että tällä hetkellä vain noin 10-15% kauppojen ruokahävikistä päätyy ruoka-apuun. Se johtuu hyvin pitkälle siitä, että nämä ruoka-aputoimijat toimii vapaaehtoisvoimin tai sitten tuetaan verovaroin. Ne yleensä käy pari kertaa viikossa, kerran tai pari viikossa hakemassa kauppojen ruokahävikkiä ja muina päivinä sitten ruoka menee roskiin. Ja pääkaupunkiseudun ulkopuolella tämä ongelma on vielä suurempi. Siellä EU-alueella jopa 100 miljoonaa tonnia syömäkelpoista ruokaa joutuu roskiin ja maailmassa tämä summa on 1,3 miljardia tonnia. Suomessa ruokahävikki on vähän pienempi, 335-460 miljoonaa kiloa, laskettavasta riippuen just, mitä määritellään hävikkiin. Tuossa aiemmin Samuli jo mainitsikin vähän näitä lukuja, että tosiaan kotitaloudet on se suurin hävikin aiheuttaja, mutta toisaalta meitä onkin sitten paljon enemmän suhteessa kuitenkin. Kaupat aiheuttaa vielä ravitsemispalvelut. Tällainen pieni detail, joka minut yllätti suuresti, kun mä tähän asiaan perehdyin, oli se, että yhden leipäpalan ympäristövaikutus on suurempi kuin sen muovipussin, johon se on pakattu. Aiemmin ajattelin, että ostaa isoja pakkauksia, jotta säästää ympäristöä, mutta jos sieltä yksikin leipä sitten joutuu hukkaan, niin se ympäristökuormitus on suurempi. Sen leivän tuottamiseen on käytetty niin paljon energiaa, vettä sieltä pellolta, kaikki valmistusprosessit pöytään saakka. Ja siitä kauppiaan vähän vihaisesta heitosta, että organisoitiin sitä paremmin, kehittyy pikkuhiljaa tällainen idea ruoankierrätyskeskuksesta. Idea olisi se, että mahdollisimman tehokkaasti kerättäisiin kaikki hävikki, mitä on saatavilla. Totta kai valikoidaan sitten, jos on huonoja seassa. Ja siitä osa annettaisiin hyvän tekeväisyyteen, osa käytettäisiin ravintolatoiminnassa. Jos saadaan suuria määriä, niin tehtäisiin säilykkeitä tai jotain muita jatkojalostustuotteita. Osa voi saada eläinten ruuaksi tai sitten syömäkelvoton menisi kompostiin tai energiantuotantoon. Syksyllä mä kuulin, että Amsterdamista löytyy jo hävikkiruokaravintola. Käytiin siellä sitten perehtymässä ja ottamassa vähän mallia. Siellä oli alkanut kauppojen innovaatiokilpailun seurauksena ja kauppaketju oli työntekijöilleen antanut sitten perustanut säätiön, joka rahoittaa tätä toimintaa ja se on myös voittoon tavoittelematon hanke. Vantaalta löytyy tällainen Yhteinen pöytä -niminen ruoka-avun logistiikkakeskus, jossa Vantaan kaupunki ja seurakunnat rahoittaa tätä mallia. Siinä noin 20 kaupasta kerätään hävikkiruokaa ja jaetaan sitten eri ruoka-aputoimijoille. Tämä meidän malli on oikeastaan yhdistelmä just tällaista Amsterdamissa olevaa hävikkiruokaravintolaa ja sitten tällaista ruoka-avun logistiikkakeskusta. Sitten vielä kolmantena ulottuvuutena tulee tämä työllistäminen, eli vaikeasti työllistyvien työllistäminen. Eli me työllistetään ihmisiä, joiden on vaikea löytää tällä hetkellä töitä työmarkkinoilta. Esimerkiksi maahanmuuttajia ja turvapaikanhakijoita. Se on suuri ryhmä, joka on vaikea Suomessa tällä hetkellä työllistää, erityisesti ulkomaalaiset naiset. Eli saattaa olla, että ei ole koulutusta, kielitaitoa ja ainoa taito, josta ne on ylpeitä, on se ruoanlaittotaito. On vaikea saada Suomesta töitä, jos ei ole mitään kokemusta. Tämä olisi sitten tällainen yksi mahdollisuus saada Suomesta työkokemusta ja sitten
työllistyä. Toinen tärkeä kohderyhmä oli syrjäytymisvaarassa olevat nuoret. Ja 30 tulee monelle aika nopeasti, että sen takia tässä mukana on myös pitkäaikaistyöttömät. Ruoan laatu on tosi tärkeää, niin sen takia ruoanvalmistuksesta vastaa ammattikokkien tiimi. Muutama kuva. Meille tarvittiin mahdollisuus kokeilla tätä konseptia Meidin Kalliossa kuukauden pop-upina. Meidin Kallion oli hyvällä sijainnilla, niin se oli pakko tarttua. Laitettiin toiminta pystyyn parin viikon varoitusajalla, just että ennen kuin sitoutuu suurempaan, niin kokeilee tätä konseptia, että toimiiko se Suomessa. Mä uskoin siihen, että se toimii, jos Amsterdamissa toimii, mutta Suomi tulee monessakin asiassa vähän myöhässä aina, niin se mietitytti, mutta hyvin se kuitenkin onnistui. Ja nyt ollaan sitten siinä pisteessä, me ollaan allekirjoitettu sopimus Michelin kokki Markus Aremon kanssa, päästään hänen alivuokralaiseksi tuonne Lapinlahden vanhan sairaalan uudistuviin tiloihin. Meillä on siellä kokkikoulu, joka toimii muutamana päivänä kuukaudessa, niin me voidaan toimia siellä ihan normaalisti täydellä teholla joka päivä. Sen pitäisi kesäkuun aikana valmistua. Siinä oli oikeastaan kaikki. Onko jotain kysymyksiä? Haluaisin kysyä tuosta uuden ravintolan niin kuin rahoituksesta. Niin onko teillä pankkilainatteissa, jos saa kysyä, vai miten se on rahoitettu? Joo, silloin kun tämä idea syntyi, niin vinkkasi, että THL:stä kannattaa kysyä vinkkejä, ja siellä sanottiin, että tämä olisi potentiaalinen Euroopan sosiaalirahaston hanke. Me haettiin sieltä rahoitusta koko tämän ravintolan perustamiseen, mutta me saatiin sitä vaan paljon pienempi summa näihin tukitoimintoihin, työllistämisen tukitoimintoihin nimenomaan. Eli me saatiin joulukuussa tämä tieto, että se ei toteutunut mitä me haettiin. Me oltiin siinä tilanteessa, että luovutaanko me tästä projektista vai että jatketaanko me silti. Me laitettiin mesenaаттikampanja pystyyn, joukkorahoituksella sitten kerättiin sellainen noin reilu 30 tonnia rahaa. Mutta tosiaan ei ole niin kuin henkilökohtaisia sitoumuksia ja muuta, koska tämä on tällainen sosiaalinen projekti. Ja tätä pyörittää From Waste to Taste ry, joka on voittoa tavoittelematon yhdistys. Kiitos. Oliko muuta? Kiitos Johanna. Sitten se on Matti Ovaska seuraavana muodossa. Ja minäpä avaan sinun tuolta. Sä oot tänään. Kyllä. Yes. Tää lippunuolilla. Ottakaa he tuoleja itsellenne tai änkäytykää johonkin. Hei, terve kaikille minunkin puolesta. Minun on Matti Ovaska ja työskentelen WWF:ssä suojeluasiantuntijana. Olen nyt 5 vuotta siellä askarrellut kala-asioiden parissa. Ja tänään sitten puhutaan kaloista ja maailman kalakannoista ja järkevistä kalavalinnoista. Maailmanlaajuisesti tilanne kalojen osalta on aika huolestuttava tällä hetkellä. Kala on äärimmäisen tärkeä resurssi. Itse asiassa jos mietitään ruoan tuotantoa maailmanlaajuisesti ja maailmassa, niin villikalahan on ainoa merkittävä ruoan lähde, jolle meidän ei oikeastaan tarvitse tehdä yhtään mitään. Pitää vaan huolehtia siitä, että me ei tuhota niitä kalakantoja. Se on luonnon tarjoama palvelu meille. Kala on tärkein proteiinin lähde yli 3 miljardille ihmiselle maailmassa. Ja kun väestö kasvaa, niin ennustetaan myös, että se kalan merkitys maailman ihmisten ruokkimisessa kasvaa. Ja jos katsotaan, että miten kalakannat on kehittynyt sitten viime aikoina, niin etenkin tuossa toisen maailmansodan jälkeen alkaneen ison teollistumisaikakauden aikana, niin kalakannat on valitettavasti lähtenyt heikkenemään ja tällä hetkellä tai viimeisen 40 vuoden aikana kalakannat on pienentynyt keskimäärin 50%. Jos katsotaan kaikista suosituimpia ruokakalakantoja, niin kuin tonnikaloja,
makrillikaloja, niin siellä pieneneminen on ollut vielä suurempaa, että jopa 75% on kannat pienentynyt viimeisen 40 vuoden aikana. Tuossa vielä uudestaan ehkä sama asia kuvan muodossa, eli maailman väkiluku kasvaa koko ajan. Kalan ja muiden merenelävien kulutus kasvaa itse asiassa nopeampaa kuin maailman väkiluku. Ja mikäli jatketaan samalla trendillä, mikä nyt on viime vuosikymmeninä ollut, että kalakannat ehtyy, niin on ennustettu, että jopa jopa jo 2050 mennessä maailman tärkeimmät kaupalliset kalakannat on romahtanut. Ja se on aika huolestuttava kehitys tietenkin globaalissa mittakaavassa ja ylipäänsä. Toki tulee muistaa, että tällä hetkellä noin puolet syödystä kalasta on kasvatettua kalaa. Mutta sekään se kasvatettu kalakaan ei tupsaha ihan ilmaiseksi tänne maailmaan. Et sen kasvattamiseen tarvitaan villiä kalaa. Jos kasvatetaan petokaloja, kuten vaikkapa lohta, niin siihen vielä tällä hetkellä kuitenkin tarvitaan sitä villiä kalaa vähän enemmän, mitä sillä kasvatuksella pystytään tuottamaan. Et se kalan kasvatuskaan ei yksistään pysty ratkaisemaan tätä ongelmaa. Jos katsotaan sitten näitä tuttuja kalakantoja, kotimaisia kalakantoja, ensimmäisenä otan esille silakan, joka on yksi lempiaiheista ehdottomasti. Silakka on meidän ammattikalastuksen tärkein saalislaji. Ja tällä hetkellä Itämeren silakkakannat on myös hyvin vahvoja. Selkämeren silakkakanta, joka on meille se tärkein silakkakanta, niin se on itse asiassa tällä hetkellä historiallisen suuri. Eli kun maailmalla kalakannat koko ajan ehtyy, niin silakkakannat kasvaa. Mutta mikä on huolestuttavaa on se, että silakan elintarvikekäyttö on pienentynyt tai oikeastaan romahtanut. Et vielä tuossa vuosituhannen taitteessa me Suomessa syötiin yli kilo silakkaa henkeä kohti. Tällä hetkellä syödään noin 300 grammaa. Ja tällä hetkellä tosiaan suuri osa silakasta menee turkiseläinten rehuksi, eli kokonaan pois siitä elintarvikeketjusta. Jos katsotaan, että mitä 2000-luvun aikana, että kuinka paljon me ollaan tuhlattu sitä silakkaa, niin kohta 1 miljardi kiloa silakkaa on päätynyt elintarviketuotannon ulkopuolelle. Tällä hetkellä silakka on kotimaista kaloista ehdottomasti se, missä on eniten potentiaalia, että sitä voitaisiin lisätä sekä suoraan ruokakalana, että syötä se suoraan, mutta sitten myöskin ihan muuten elintarviketuotannossa, esimerkiksi kalankasvatuksen rehun. Ja yleensä kun silakasta puhutaan, niin sitten se ensimmäinen kysymys on se, että no miten ne vierasaineet ja myrkyt. Eihän silakkaan ole niin myrkyllistä, ettei sitä saa syödä. No onhan siinä vierasaineita ja se on tavallaan sellainen valitettava asia, mikä myöskin maksetaan vanhoista synneistä tällä hetkellä. Mutta tuohon kuvaan on yrittänyt kuvata sitä, että täällä menee se viiva, missä menee raja, mitä Evira suosittelee, että kuinka paljon silakkaa voisi syödä. Ja täällä on se, missä me tällä hetkellä ollaan. Eli käytännössä me voitaisiin yli 5-kertaistaa silakan elintarvikekäyttö ilman, että tarvii olla huolissaan siitä, että saadaan liikaa vierasaineita. Sitten rannikko- ja järvikalat. Tarkoittaa siis käytännössä näitä tuttuja kotimaisia kaloja. Ahventa, kuhaa, haukea, muikkua, särkikaloja, kuten särkeä ja lahnaa. Pääosa niistä on elinvoimaisia, osa on jopa alihyödynnettyjä. Ja itse asiassa särkikalakannat on tällä hetkellä ihan rannikolla yli tiheitä ja se on jopa havaittu, että se on jopa ympäristön kannalta negatiivinen asia, että ne on niin tiheitä. Johtuu toki siitä, että meillä kalastus on kohdistunut pääsääntöisesti petokaloihin ja särkikaloihin ei ole käytännössä, niitä ei ole kalastettu. Ja särkikalakannat on päässyt kasvamaan sitä myötä, kun petokalakannat on sitten ehkä taantunut. Särkikalat on toki viime vuosina, siinä on paljon tapahtunut positiivista kehitystä. Särkikaloja on opittu arvostaan, ollaan opittu tekemään niistä ruokaa. Tällä hetkellä esimerkiksi Helsingin kouluissa tarjotaan särkikaloista tehtyjä tuotteita. Mutta edelleen siellä on valtavasti potentiaalia. Edelleen me hukataan iso osa tästä resurssista.
No ei Suomessakaan kuitenkaan kaikilla kalalajeilla ihan kauhean hyvin mene. Erityisesti vaelluskalakannat on meillä uhanalaisia. Se johtuu pääsääntöisesti siitä, että meidän joet on tukittu voimalaitospadoilla ja jokiympäristöt on muutenkin. Niitä on muokattu voimakkaasti. Niitä on perattu puunuiton tarpeisiin. Sitten on metsäojitukset, mitkä on heikentänyt vedenlaatua, maatalouden ravinnekuormitus. Ne on kaikki heikentänyt meidän vaelluskalakantoja, eli tarkoittaa silloin lohta, taimenta, vaellussiikaa, ankeriasta, näiden lajien elinmahdollisuuksia. Ja tällä hetkellä meillä tosiaan Suomessa on 12 uhanalaista kalalajia tai kalamuotoa, ja niistä käytännössä kaikki on vaelluskaloja. Kuten sanoin, niin se iso kysymys on siinä, että jokiympäristöt on tuhottu, vaellusyhteydet on katkaistu voimalaitospadoilla, mutta sitten myöskin samaan aikaan sitä kalastusta ei olla onnistuttu sopeuttaa niiden jäljellä olevien kantojen kestokykyyn. Ja pikemminkin sitä tilannetta on kompensoitu sillä, että on istutettu lisää kalaa ja luotu semmoinen illuusio, että kyllä sitä kalaa meressä riittää. Tällä hetkellä meillä on onneksi uusi kalastuslaki, joka astui voimaan tämän vuoden alusta, ja siellä nyt tähän asiaan tai sillä lailla pyritään puuttumaan tähän asiaan ja yritetään palauttaa uhanalaisten kalakantojen luontainen lisääntyminen ja elvyttää näitä ehtyneitä kalakantoja. En malta olla mainitsematta WWF:n kalakampanjasta, joka käynnistettiin vuonna 2012. Meillä oli sellainen tavoite, että vuoden 2015 loppuun mennessä Suomessa on kaupan vain kestävästi pyydettyä kalaa. Ja me tehtiin tässä, silloin tosiaan 2012 lähdettiin isommin liikkeelle, lähestyttiin isoimpia ravitsemusalan ja kala-alan toimijoita ja myöskin lähdettiin rakentamaan julkista keskustelua asian ympärille. Ja nyt tämän vuoden alussa arvioitiin, että mihin ollaan päästy tässä kampanjan tavoitteissa. Meillä siis oli tavoitteena se, että me saadaan WWF:n kalaoppaan punaisella listalla oleva kala pois Suomen markkinoilta. Ja sitten, että saadaan samalla parannettua meidän omien kalakantojen tilaa ja erityisesti uhanalaisten kalojen suojelua. Ja tehtiin kyselytutkimuksella, arvioitiin tätä tilannetta ja tulokset oli varsin positiivisia. Eli Suomessa tällä hetkellä, jos katsotaan kalatuotteita, meillä on tarjolla, niin 62% niistä on WWF:n kalaoppaan vihreän listan, eli lajeja eli suositeltavia vaihtoehtoja. 35% on keltaisella, eli tämmöisiä harkiteostettavia. Ainoastaan 2% on niitä, mitä pitäisi välttää. Toki, jos me muutetaan tämä volyymiksi, ehkä se punaisen osuus se voisi jopa pienentyä tuosta tai pysyä jotakuinkin samalla, mutta keltaisen osuus kasvaisi huomattavasti. Johtuu siitä, että me syödään niin älyttömästi norjalaista kasvatettua lohta. Mikä toi oli sen kampanjan alkaessa toi suuri? Me ei tehty silloin, meillä ei ole lähtötilanne tiedossa. Eikä se itse asiassa ole hirveän relevanttikaan, koska myös nuo suositukset on muuttunut, että ei pystyttäisi ihan suoraan vertailemaan. Mutta sitten kun katsotaan esimerkiksi Tullin tuontitilastoja, niin kyllä huomattiin ihan selvästi, että sieltä on tippunut monia tämmöisiä punaisen listan kaloja kokonaan pois. Muun muassa sinievä, tonnikalojen ja rauskujen tuonti Suomeen on loppunut kokonaan. Niilin ahven oli romahtanut jostain, se oli melkein 1 miljoona kiloa vielä silloin 2010, mitä tuotiin Suomeen, nyt se oli jotain satoja kiloja. Et kyllä siellä näkyy ihan selkeä trendi. Jos katsotaan, että miten maailmanlaajuisesti tämä tilanne menee, niin meillä on kalaoppaan taustaselvityksiä on meidän kansainvälisessä databankissa noin 1500 kappaletta. Se kuvastaa aika hyvin sitä tilannetta, mitä kalatuotteita ja kalalajeja maailmalla on tarjolla. Niin siellä punaisen listan lajeja on 59% kaikista. Keltaisia 30, vihreitä ainoastaan 11. Et tähän kun suhteutetaan Suomen kehitystä, niin ollaan kyllä ehdottomasti oikealla tiellä. Myöskin MSC-sertifioitujen kalatuotteiden osuus Suomen markkinoilla on kasvanut tasaisesti, mistä ollaan erittäin iloisia. Eli MSC-sertifikaatti on tällä hetkellä luotettavin ja paras pyydetylle kalalle oleva ympäristösertifikaatti. Mutta sitten mikä on huolestuttavaa ja myöskin tärkeä muistaa tässä kehityksessä, niin tuolta 2000-luvun taitteesta lähtien meillä on ollut
tasainen kehitys siinä, että tuontikalan osuus on kasvanut, kotimaisen kalan osuus on vähentynyt. Tällä hetkellä yli 70% suomalaisten syömästä kalasta on tuontikalaa. Siellä on isoin artikkeli on erityisesti norjalainen kasvatettu lohi. Sitä me syödään yli 4 kiloa henkeä kohti versus se silakka, jota syödään 300 grammaa. Sitten toisena tulee kasvatettu kirjolohi. Siitä puolet tulee Ruotsista, puolet Suomesta. Ja sitten kolmantena tulee tonnikalat. Et kyllä meillä vielä Suomessa tekemistä riittää kuitenkin. Mikä on positiivista, niin ehkä tässä ihan viime vuosina voidaan sanoa, että toi kehitys on niinku näyttää siltä, että se alkaa tasaantumaan, mutta hyvin varovainen trendi on vasta havaittavissa. WWF:n kalaoppaasta vielä mainitsen ja markkinoin. Eli toivottavasti on teille tuttu tuote, löytyy netistä osoitteesta www.fi/kalaopas. Voi käyttää mobiililaitteilla, tietokoneella. Sieltä löytyy liikennevaloilla merkittynä ekologisesti kestävät vaihtoehdot. Sitten ne keltaiset, mitkä on harkiten nostettavia, eli ei mikään varsinainen ympäristörikos, jos niitä käyttää, mutta kuitenkin pikkusen punastellen pitäisi niitä ostaa. Ja sitten on punaiset lajit, mitä me kehotetaan ihan suorastaan välttämään. Jos nyt katsotaan vielä niitä tulevaisuuden haasteita Suomessa, meillä Suomessa siis tilanne on se, että vastuullisuus kalatuotteiden tai tietämys kalatuotteiden vastuullisuudesta on kasvanut ihan huomattavasti viime vuosina. Niin kuin sanoin, niin punaisen listan lajit on poistunut hyvinkin valikoimista, sertifioitujen kalatuotteiden määrä on kasvanut, vajaasti hyödynnettyjä lajeja, kuten särkikaloja, on opittu käyttämään, mutta edelleen kasvatettu lohi ja tonnikalat on niitä suosituimpia kaloja, ja niistä ratkaisuna on se, että siirrytään laajasti MSC- ja ASC-sertifioituihin tuotteisiin. Ja sitten iso haaste on se, että me saadaan silakan ja särkikalojen kulutusta kasvatettua. Sitten vielä tuollaisena ehkä muistisääntönä sitä, että mitä kannattaa suosia. Siellä erityisesti nämä kotimaiset järvi- ja rannikkolajit, ja siellä erityisesti se silakka ja särkikalat, ne on järkeviä vaihtoehtoja. Kotimainen kasvatettu kirjolohi saa tällä hetkellä WWF:ltä vihreitä valoa. Se on myös sellainen, että jos harkitsee norjalaisen lohen kasvatetun kirjolohen välillä, niin kannattaa valita se kotimainen kasvatettu kirjolohi. Sitten MSC- ja ASC-sertifioidut tuotteet. Harkittavia lajeja on se kasvatettu norjalainen lohi, tonnikalasäilykkeet, sitten kotimaisista kaloista Saaristomeren kuha muun muassa, merialueen siika on myöskin vähän sellainen. Mikä on positiivista tuossa, kun puhutaan lohikannoista ja Itämeren lohesta, niin siellä on tällä hetkellä positiivista kehitystä. Lohikannat, kalastusta on rajoitettu, lohikannat on lähtenyt elpyyn. Ja tällä hetkellä itse asiassa tuossa toukokuussa, kun päivitettiin kalaopasta, niin voitiin nostaa Pohjanlahdelta pyydetty Itämeren lohi sinne keltaiselle listalle. Et siinä ollaan menossa parempaan suuntaan. Sitten vältettäviä lajeja, mitä erityisesti kannattaa välttää, niin suurikokoiset petokalat, syvänmeren lajit, esimerkiksi meriprotin, puna-ahvenet, haikerauskut, kotimaisista kaloista ankerias, villitaimen. Ja sitten yksi semmoinen, mistä harvemmin on Suomessa puhuttu, mutta mitä kannattaa välttää, on nämä trooppiset katkaravat. Siinä minun vinkit järkeviksi kalavalinnoiksi. Kiitos Matti. En tiedä, varmaan ylikin aika. Hei, saaks mä kysyä vielä semmoista niinku, 2 asiaa, mitä me syödään ihan sairaasti Suomessa, just kasvatettu kassilohi norjalainen ja sitten ne trooppiset ravut. Niin kuin meillä myös täällä Sinnessä molempia on tarjolla joka jumalan päivä. Niin mikä niissä on vikana? Minkälaisia ne ongelmat on? Jos katsotaan tuota norjalaista lohta, se on todella ison mittakaavan toimintaa. Ja sitähän kasvatetaan verkkoaltaissa, huonoissa. Siellä on suuret kalatiheydet, siellä taudit ja loiset pääsee yleistyyn aika helposti. Ja sitä kautta sieltä kasseista leviää näitä tauteja ja loisia myöskin luonnonkalakantoihin, jotka on siellä samoissa vesissä. Samoin karkulaisilta ei voida välttyä silloin, kun puhutaan tämmöisestä verkkoallaskasvatuksesta. Myrskyissä niitä kasvatusaltaita hajoaa, sieltä pääsee näitä karkulaisia. Ja se on tavallaan
kasvatettu lohi on jo geneettisesti täysin eri laji kuin mitä se villilohi. Mutta kuitenkin niillä on se vietti olemassa, että ne menee sinne jokiin lisääntymään ja ne lisääntyy näiden villien serkkujensa kanssa ja sitä kautta voidaan ne voi heikentää näiden villien lohikantojen perimää. Ja tällä hetkellä vasta tuli Norjasta tällainen tutkimus, missä tutkittiin villien lohikantojen perimää ja siellä huomattiin, että se oli suurin osa villeistä lohikannoista, missä näkyy vaikutusta näistä kasvatetuista lohista. Hitto, jos mennään niihin trooppisiin katkarapuihin, siellä on enemmänkin, ongelma on se, että tämä kasvatus tapahtuu tuommoisissa lammikoissa, murtovesilammikoissa, rannikkoalueilla, mikä on yleensä mangrove-aluetta. Ja siellä isoja määriä mangrovemetsää on raivattu näiden trooppisten katkarapuviljelyjen tieltä. Sitten ne ei ole myöskään kauhean pitkäaikaisia nämä lammet, että ne tavallaan niillä on oma elinkaarensa, sitten joudutaan siirtyä uudelle alueelle ja ne hylätään ja silloin jätetään jälkeemme niin täysin käyttökelvotonta maata. Siellä on myöskin kemikaaliongelmia, rehun alkuperään liittyviä ongelmia ja niin poispäin. Eli tarvitsisi katsoa peiliin tälläkin. Kyllä, joo. Ja siinä on trooppisissa katkaravuissa erityisesti. Nyt on Suomessa jo saatavilla ASC-sertifioitua. Se ei välttämättä ratkaise kaikkia niitä ongelmia, mutta se on ainakin askel parempaan suuntaan. Että kannattaa etsiä niitä vaihtoehtoja. Saanko esittää yhden kysymyksen? Joo. Hei, mä oon Tiina Kähkönen ja kiitos Matti, oli tosi mielenkiintoinen luettu. Sanoit, että Suomessa on vahvoja kalakantoja, muun muassa silakka ja muu. Missä ne näkyy? Mä itse esimerkiksi en puhu välttämättä ravintolaruuasta, vaan ihan siis kuluttajana, perheenäitinä. Me syödään paljon kalaa. Syötäis paljon enemmänkin. Kyllähän arkiruokana kuha, siika, ahven, yli 30 € kilo on kallista. Mä syöttäisin mielelläni särkikaloja perheelle, mutta en mä löydä niitä mistään. Ja sitten matkaille kesän aikana ympäri Suomea, niin on jännä huomata, että me ollaan satojen tuhansia järviä maassa, niin meillä kuitenkin paikallisesti on hyvin vähän kalakauppiaita, toreja aamulla, missä olisi tuoretta kalaa, ihanaa kuulaminen huippua tai mitä tahansa tuolla pitkin Suomeen voi saadakaan. Niin, mitä sä sanoisit tähän, että onko meillä sitten kalastajia niin vähän? Kyllä meillä on todella vähän kalastajia tällä hetkellä. Ammattikalastajien määrä on käytännössä laskenut tasaisesti tuolta 90-luvulta lähtien. Ja meillä on tällä hetkellä päätoimisia ammattikalastajia, jotka saa kalastuksesta yli 10 000 euroa vuodessa, niin on muistaakseni noin 600. Eli ei ole paljon. Ja toki se ei, vaikka ammattikalastajien määrä on laskenut, niin saalit on pysynyt aika lailla tasaisena, että ei se kotimaisen kalan saatavuus ei pitäisi olla vähentynyt kuitenkaan. Mistä voi mennä ostaa särkiä? Kyllä toisinaan, siis särkikalat on nimenomaan semmoinen, että niitä ei kyllä löydä helposti. Ja ehkä jos mietitään, että mikä siinä olisi tavalliselle kuluttajalle se helppo vaihtoehto, niin ainakin itse toivoisin, että siinä olisi jotain valmiita tuotteita. Järkisärki. Järkisärki on itse asiassa yksi erittäin hyvä esimerkki. Tai haukea tai mitään muutakaan. Joo, mä sanon, että tässä pääkaupunkiseutu varmaan löytyykin, mutta kun meillä Suomessa on aika iso maa, pitkä maa, kaikki ei asu täällä, niin pitäisi saada ostaa sitä. Niin tässä on dilemma, niin tämä ei mikään helppo ratkaisu. Siinä on taas kuluttajalla valtaa, kun huomauttaa ja kysyy siltä kauppialta, että olisiko mahdollista saada. Niin se, että nyt kun kuluttajakaan on tästä asiasta myös puhunut, niin yksi ongelma on se, että me rinnastetaan kala ja liha samaksi kohteeksi, vaikka että eläinproteiini on eläinproteiini ja me katsotaan se kalan kilohinta versus jauheliha, mikä on keinotekoisesti laittu niin alas kuin vaan pystyy. Ja totta kai se tuntuu se kala kalliilta, vaikka se on myös ravitsemuksellisesti erilaista ravintoa, mitä se jauheliha. Toinen sitten on itse sieltä Pattiolta kotoisin, meni jo kaupat ostaa punajuuria, ne ei ollut, koska se kauppias on, että ei myydä niitä, kun kukaan ei osta. Niin suomalaiset ei osta, sitä ei ole kysyntää. Miten me saadaan kysyntä kasvuun, sitä kautta myös se tarjonta varmaan paranisi. Siinä on se iso haaste. Tähän mä lisäisin itäsuomalaisena Seinäjoella työskennelleenä, että se on ihan totta, että alueelliset erot on suuret. Oli kauppahallissa, Kuopion kauppahallissa sekä perjantaina että lauantaina siellä on kyllä ihan valtavasti kotimaista kalaa tarjolla.
Et se riippuu kyllä aika paljon. Ja sitten taas Seinäjoella niin asiakkailla ruokavitsausterapeuttina juttelee asioista. Se kalan lisääminen ei ollut tosiaan ihan niin yksinkertaista. Mutta on paikallisia ratkaisuja, kuten kala-autot. Nämä on tuolle helsinkiläisille ihan tuntemattomia, vähän kuin kirjastoauto, niin on kala-auto. Eli sekin on semmoisia, joita tietysti kannattaa kysellä paikallisesti, jos matkustaa ja muuta, niin sitten paikalliset yleisöt tietää. Leppävirralla meillä taas sit kylällä niin ei ole kaupassa ehkä niin laajat valikoimat, mutta kyllä sitä sitten yllättäen niin kuin naapurin kautta helpostikin saa, kun joku käy kalassa. Että se on taas sit perheille semmoista perusjuttua. Että se on myöskin ihan hyvä huomata, että ei aina tarvitse olla ehkä kaupassa se juttu. Ja silti sen saattaa saada kyllä aika helpostikin. Ihan nopeasti, mikä se oli siinä taulukossa, kun oli se Eviran suositukset sille silakalle, niin mikä se oli se yksikkö siinä pystyaksissa? Oliko se syöntikertoja kuussa vai? Se on määräksi muutettu se syöntikertoja kuussa, eli se on, Evirahan suosittelee, että 1-2 kertaa kuukaudessa saisi syödä tuommoista suurikokoista silakkaa, eli yli 17 senttistä silakkaa. Jos se muuttaa kiloiksi, niin se tulee tuonne johonkin 1,5–2 kilon väliin. Vähän riippuu, että miten se laskee. Syödään niin kerran 8 kuukaudessa. No me syödään käytännössä 2 kertaa vuodessa silakkaa. All right, kiitos Matti. Kiitos. Kiitos. Jos on tarvetta, nyt on 120 sekuntia aikaa käydä vessassa. Vessat löytyy portaat alas tosta ja sitten mä sillä aikaa laitan vähän seuraavaa presentaatiota käyntiin. Ja itse asiassa yksi vessa löytyy myös heti tuossa vasemmalla, se invavessasta saa myös käyttää. Ei kiitos, kaikki hyvin. Mä ajattelin, että sitten kun on mun vuoro, niin mä en nyt mitään tippua. Voit saattaa ostaa niin muuta on Siitä lähdetään. Yes. Mikä